kun siellä juokset kun hulluus näkyy olla. Me ollaan täällä puolella. Mitä me ollaan tänne päällä? Tästä puolella. Joo, siinä on hyvin tehty. Tervetuloa. Siinäkin. Pääsee rossoon. Vähän kaljon. Ei. On tietysti täysi-ikä. Niin. No mites ovet? Pääsisikö yksin? Yksin ei pääse. Hei, avaa kaverin auto. No niin. Oot. Joku pitää auto. Mikä Mira työntää putikon siis? Oi! Voitas nyt. No aika ahtaat on ovet kyllä. No. Kiitos Mira. Voitko Olli lopettaa nyt videot? Tää on kiva. Nyt se on yhtään hauska. Siellä on vammaiset ystävämme ylätasolla. Tuolla. Mikä hissillä sinne? Ylös vai alas? Milloin? Ylös. Nyt koet liven. Oho! Ylös vai alas? Ylös.